Jaha. Oho, det här vi är. Jag hör det. Jag hör det. Mäkisin viedä mua tuonne kivien päälle. Fresh! Nyt muuten menee ilman veden suodatit koko reissu. Alusta asti, suoraan Ivalojoesta vettä. Nyt ollaan erämaassa, nyt sen tavoin, niin kuin kuuluu. Tuomas on tosa noin. Se ei ehtinyt vielä aamupalaa syömään, kun se meni hakemaan vettä ja otti vavan mukaan. Siinä on kalakaveri mun mieleen. No, tästä mä tykkään. Sormet palelee aamulla ensimmäisen, tai siis illalla ja kalastetaan ja aamulla ensimmäisen vapaa käteen. Mun tyyli. Nais. Niin no, ite syön, mut tuommoista mä tykkään. This kind of self-made ponton boat. What can you call it? Raft. Joo, no toistaiseksi tää perhostus on mennyt silleen, että pari perhoa on mennyt, pari perhoa on hajonnut, mut mä oon oppinut paljon. Ja joku kolme pientä harria on ollut päästöä, mut yhtään en oo ylös saanut. Paljon oppimista, miten heitetään ja perhoja sidotaan ja kaikkea. Vähän mennyt uusiksi. Mut joo, jatketaan. Mä tulin nyt tänne vähän niinku kovemman kosken puolelle. Joo. Saaliiksi tuli 10 hiukan yli pientä harjusta. Pisin oli varmaan 28 senttiä lähellä, mutta ei tarpeeksi. Seuraava spotti varmaan sitten. Evästyksen jälkeen. Niin ja päästin kerran haavista irti. Se meni melkein menojassa. Joo, se mikä kartalla näkyy, niin se oli tää silta, mikä menee tästä yli. Ja tossa noin kohtaa jossain jo kartan mukaan hiidenkirno. Käydään tsekka. Ja sit kultaillaan varmaan tästä samalta. Ja samalta katsotaan koski, että mistä kohtaa lasketaan. Kato! Siellä on silta ja siellä niitä hiidenkirnoja. Tossa. Noikin jotain pieni. Tää on kovasta metallista tehty, paitsi tää askelmat on puuta. Joo, ja mitä videolla missattiin, niin se, että tuossa Korhosen koskessa, niin Tuomaksella oli yksi remmi ja rinkka tipahti sivulta yli. Mä menin jeesaamaan ja sain autettu sen toinen takaisin paattiin, niin vähän hörppäs toinen rinkka, mutta onneksi oli sadesuojat, niin piti aika hyvin ja saatiin pelastettu tilanne. Toinen, sitten kun mentiin tähän sillalle, niin tuossa tuli, tässä oli polku, mutta siinä on pieni boulderikohta. Piti kiiveillä kallioreunaa sille oikeesti. Siinä on hyvät otteet. Vähän mä vielä luiskahdin, kun oli melontakengät, mutta sitten oltiinkin jo ohi onneksi. Tämä oli jotain ihmeen vihreää tuossa kiven vieressä. Mä käyn kattoon. En tiedä, onko tää virhe. Mä kiinnostan, mikä se on. Sen molemmin puolet tulee kiveä jotain vihreää. Keskelläkin on. Mikä toi on? Mä vieläkään tiedä, mikä se on. Mikä oli? Siinä tuossa alhaalla on torppa, mikä on tyyli palannut ja lukos. Ja nyt otetaan reaktio, mitä täältä tulee täältä auko. Kauheen kokoinen talo. Okei, tää on niinku piha. Juu. Okei, on aika komea paikka. Ei saakeli. Tää olikin iso. Joo. Sitten on leipomo. Mitä? Oho. Aika siisti. Ja täällä on
hakattu kirveeltä jollain lattialankut. Aika siisti. Mennään päätupaa sisään. Wow. Oho, lattia antaa vähän periksi. No on tilaa ja komea kamiin. Oho, kimeä! Oho, ei haluta olla. Kiipujottelu on ihan hauskaa ja me aina jotenkin päädytään melomaan auringonlaskuun. Sehän kelpaa. Tää on oikein mukava. Meikö me suoraan kiveen, kun mennään mitään? Joo, kumpi tästä? Trollas kumpaa, kun mä pukkaan, mut sit sä väistät ja mä menen kivi. Noniin, nyt tullaan jonkunnäköiseen koskeen. Vähän... Olisiko oikeekin ollut hyvä? Vasemmasta ennistä. Mä vähän hidasta, etten mene päälle. Koska se on vähän paha, jos mä tuuppaan ton nurin. Se on ihan hyvät kans. Tässä on varmaan vauhtia. Aha. Sen pitää tehdä jotain peliliikkeä. Oho. Oho, tähän vie. Oho, vie. Mutta meillä se on jotenkin väkisin viedä mua tuonne kivien päälle. Virtaan. Se on ihan kiva. Kumpi löytää enemmän vettä? Sieltä olisi tietenkin ihan hyvin mennä. Mutta mä tästä suoraan vaitoon? Olla, että mä menen tästä kyllä tuolle. No, sieltä otettiin akaan virtaa. Nice. Oho, kivi. Nyt tuli oikein akavirta ja tsekataan vähän, nyt näyttää. En tiedä, olisi ehkä pitänyt ottaa tuo oikean puolen. Tää ei näytäkään niin hyvältä, kun mä katsoin. Tai ei pohjakosketuksia. En tiedä. Nyt on ensimmäistä kertaa silleen, että tää voi oikeesti olla virhe. Mut mä menen täältä kivikkoisemman puolelta. Okei, no siellä tehdään kyllä näköjään töitä kans. Et joo, mä tästä ei oikein näe, mut tuolla näyttäis ole ihan hyvä linja. Vähän kivii tossa. Mä haluan tuolta oikealle. Tästä vaan pitää nää kivet, että jotenkin ohittu toi kivi varsin. Täällä tulee jotain oikeesti. Tässä on hyvä linja. No se oli kiva. Vähän joutu haastaa itseä. Yes! Se oli hauska. Sitä en jotenkin nähnyt ollenkaan. Ja enkä tätäkään. Vittu mä menin sanomaan. Selvitty kivistä niin hyvin. Täällä reissu. Koska mennään oikeastaan tuohon. Ei hyvä. Ja vedetään
360. Moi. Ei. Joo, jatka tää vaan, kun mulle ei tuu tässä mitään. Otin kaikki vettä. Katsotaanko mä tänkin? En. Tossa on paha näköinen. Aha. Oikein hyvä linja. Tässä vähän hidastua, että mennään. Jos jää kiveen kiinni. Miten mä siitäkin sain kaikki? Tähän asti meni tää navigoinni tosi hyvin. Nyt meni jotenkin monta kohtaa pieleen. Tuolla on kopa splässä. Sen takana on varmaan oikeesti kivi. Mä en näe, kun se tulaa. Tuolla on nimi. Tulee sisään. Joku. Miten? Fresh. Hyvää settiä. Erämaakämpistä ei voi kyllä tietää, mitä voi odottaa. Tää on kyllä siis todella pieni. Ja en mä tiedä. Mä varmaan luulin, että täällä voi nukkua tai jotain. No niin, nyt teltta on pystyssä. Ollaan täällä näin Liljekvistin kämpän kohdilla täällä harjun ylhäällä. Tästä alas. Niin päästään rannalle. Okei, kamoi. Siis me huomenna, täältä jo suunniteltu, me mennään siis hammastunturille. Noin 25 kilsaa vaelletaan sinne. Eli teltta jää tohon, kamat jää osa tohon. Mutta me ollaan nyt väärällä puolella tätä Ivalojokea, joten meidän pitää mennä joen yli aamulla räfteillä. Meiltä räftit sitten toisella puolella, teltta on tällä puolella. Ja siitä rinkat kantoon, tai mitä onkaan. Ja sitten toi noin hammastunturi huipulla. Nyt ensimmäinen meikkäläisen oikeesti erämaasuunnistus. Et nyt on toi noin niinku ihan oikeesti. Saa nähdä mitä tulee. Oh, onneksi on Tuomas mukana. Mulla on kompassi, meillä on kartta. Siitä tulee siistien tunturisuunnistus erämaassa. Oi että. Katsotaan innolla huomista. Voi olla vähän rankkaakin. Koska ei ole polkuja. Saa nähdä millaista maasto on. Sitten kamat kantoon. Röitti taimiin syössä.